sun kasvoillasi. Sitä peittää panssarilasi, mikä on, mikä painaa. Tervetuloa mukaan Kulttuuritilan Nuijamiehen mesenaattikampanjaan. Auta meitä ostamaan rakennus ja kehittämään toimintaamme pitkäjänteisesti. Tarvitsemme sinun ja kaikkien tukea. Nuijamies on alusta asti ollut kansanliike. Yhdessä olemme tehneet epätodennäköisestä mahdollista. Jatketaan unelmoimista, jatketaan yhdessä tekemistä. Nuijamiehen puolesta! Tuu messiin. Siun panosta tarvitaan.